Hei, tervetuloa Metsäsavun 8. jaksoon. Tänään on vähän tällainen erilaisempi Metsäsavu, no jälleen. Tässä Metsäsavussa voi oikeastaan tapahtua aika monenlaista, että se ei aina ole sitä keskustelua. Täällä tuulee nyt, joten pahoittelut siitä. Se varmaan kuostaa aika ikävältä siinä videossa, mutta meillä on vielä keksinyt tähän ratkaisua, millä tätä Metsäsavun tuulla saataisiin pienemmäksi. Tosiaan, kuten taulusta näette, on aiheena lauantai-työpäivä. Sehän on tällainen joka vuotinen juttu. Se on siis Vantaan yhteinen juttu. Mikkolan koulussa siis lauantai-työpäivä ja muualla Vantaalla, niin se oli 26.8. Tämä on oikeastaan Korsotöiden päivä. Nyt tämän osuuden jälkeen näytetään sitten perjantailta klippejä. Sitä minä kuvasin. Me esimerkiksi saimme laittaa tuolit saliin. Se oli aika nice work Lyyrän saliin, niin liikuntatunnilla semmoinen perjantaina. Tämän jälkeen mennään sitten sinne katsomaan, mitä lauantaina tapahtui Mikkolan koulussa. Se oli nyt siis vähän tällainen Suomi 100 juhlintapäivä, että tehtiin 100 muodostelmaa kentälle ja kaikkea tuollaista. Nyt siis ne perjantain videopätkät. Nyt on perjantai ja laitetaan tuoleja tänne Lyyrän saliin. Ehkä huomista varten. Eli tämä on se meille liikuntatunti, mutta nyt laitetaan tuoleja. Ja tämä on kyllä aika nice work. Juuri hyvä liikuntatunti. Tällä, että laitetaan tuoli. Tämä on juuri hauskaa. Aina tuolien laittaminen, pois ottaminen, kaukalot, kaikki tuollainen. Siitä me juuri tykkään, joten nyt vain tuolihommia sitten. Minä olen siis aina miettinyt, missä noita Lyyrän tuoleja säilytetään. Ja nyt se sitten selvisi. Eli niitä säilytetään siellä lavan sisällä. Niillä on siellä paikka. Ja sitten Lyyrän salissa on myös sellainen alakertakellari, joku sellainen. Eli ennen minä en tiennyt tästä jutusta, mutta nyt tiedän. Se on aina ollut jotenkin hämärä juttu, että missä ne ovat. Huomenna tähän kentälle muodostetaan tämä satanen. Siinä 1-0-0. Nice work. Huomenna kaikki siihen. Olet muuten isommat kuin minä odotin. Iso satanen tulossa huomenna tälle kentälle. Niinpä, se on hirmua täällä. Ihan kiva tämä ykkönen tässä ja nollat siinä. Täällä on kaikki mahdolliset johdot tässä näin. Tässä löytyy virtajohtoa, USB:tä, sähköjohtoa, DVI:tä. Se on se laite, mistä saa kaiken päälle. Aina on kytketty tällä lailla. Sitten täältä löytyy VGA:ta, verkkokaapelia. Täällä on aivan kaikkia. Nice. Nyt alkaa siis tämän lauantai-päivän, Korsotoiven päivä, tyylinen video. Terve! Se on hirmu voi täällä taas. Ja hirve joi. Nyt on siis lauantai-työpäivä, Suomi 100 juhlintapäivä. Nyt olette nähneet siis ne perjantai-flipit. Voidaan siirtyä tähän päivään. Tänään ainakin me edetään muodostaa se 100 muodostelma tuonne kentälle. Ja varmaan salissakin tapahtuu jotain, koska eilen ajettiin ne tuolit. Ollaan se lava sitten, en tiedä näkyykö, mutta siellä rekassa. Niin. 1-2. Jos siellä saa pitää omaa showta, niin minä kyllä menen sinne puhumaan. Lähdetään kentälle tekemään sitä satamuodostelmaa. Sanokas kommenttinne siitä. Jee! Se tulee iso satanen. Minä yritän sitten saada siihen videoonkin kuvan. My Day-videon. Joo, tässä on juuri menossa. Hyvä. Yritän saada siihen videoonkin sitten kuvan siitä satasesta sieltä ilmasta, kun se kuvataan. Jos minä en löydä sitä, laitan kuvaukseen linkin, josta pääsee katsomaan sen. Mutta kuitenkin niin, että näet sen jollain tavalla. Siellä jo muodostellaan satasta. Hän on porukkaa siellä jo. Mutta ei vielä läheskään kaikkea. Täällä on vähän vajaa satainen. On tässä näin. Tuolla näkyy drone-äijä penkin luona. Siellä se drone. Tuossa on meidän lava-automme. Me tutkitte eilen illalla tuon auton. Ai tutkitte? Kyllä. Mitäs sieltä löytyy? No eihän se ole mitään erikoista. Kajarit ja tällaista. Niin. Ihan perusjuttuja. Tuolla ollaan ihan jonossa nollan ympärillä. Se on vasta alku. Se on sisäkaari. Eli tähän on tulossa aika paljon porukkaa, koko koulu. Me olemme siis tänne viimeiseen nollaan menossa. Me olemme täällä nyt ihan nollan reunalla. MP siinä. No täältä näkee ainakin sitten tuonne päin, mutta ihan kiva. Ihan kiva. Kohta tämä alkaa vähän enemmän täyttyä. Te sanottiin, että harvoittakaa välejä ja menkää näin. No.
Drone lentää. Wow. Wow. En tiedä näkyykö se yhtään. Nice work. Drone lentää. Ei ole mitään tietoa näkyykö se siinä kamerassa, mutta siinä se kuvailee. Nyt näkyy, että siellä se drone meni pienmuhtisten. Se laskeutuu suoraan tuonne alas. Järjetön tuo riimitahti. Niin on. No niin, oli vähän kyllä hiljaisella, mutta ei meni siltä. Tän jälkeen heti shoppailee. Shop. Toivottavasti täällä ei ole sellaisia, että yksi keksi paketista maksaa 50 senttiä, kun kaupasta saa 10 senttiä halvemmalla koko paketti. Kaukkuvalla naamaa siellä. Okei. Okay. Moi. Heikki kuvalla naamaa. Nyt tuo tilaisuus tuolla kentällä loppui ja me ilmeisesti lähdemme pajoja katselemaan. En ole ihan varma. Missään niitä edes on. Mennäänkö Lyyraan niin sit? Ei varmaan mennä tonne saliin. No me laitamme tuolit sinne, niin miksi ei? No kun siellä pitää laulaa. No mutta laulu on nice, bro. Ei oo. Tällaisia kuvistunnilla. Tuolla on lisää. Tuo tuossa on minun. Mut se on laittu väärin päin, se oli uu. Niin on pistetty väärin. No niin. Meillä on laittu väärin nuo jutut. Niin ei ihme, että ne on täällä ylhäällä. Koulu vihaa meitä. Miksi meidän homma me laitettiin väärin päin? Ei näin. Täällä tehdään nappihyrriä, jota on sanottu vanhan ajan spinnereiksi. Onko näiden tekeminen vaikea? On. Joo, oli aika vaikea saada tämä lanka tästä läpi. Nyt on valmiis, minä feilasin. Nyt heillä on omat spinnerit ja minulla on feili. Feili spinner. No niin, lähdetäänkö sitä kahouttiin nyt? Tubepajaan. Onkohan siellä? Siellä oli, pitää valita paras tubettaja. Oh, siellä Korko TV vaihtoehtona. No mennään katsomaan. Me pelasimme täällä tubepajassa juuri kahouttia. Se oli tubettaja kahoutti. Ja minä tulin kolmanneksi siellä. Se oli ihan huono! Siinä oli huijaus yksi. Pinkku pinsku kirjoitetaan pienellä. Sitten se oli no oli siinä toinen! No siinä voittoon, että se ei olisi mennyt väärin. Täällä on äänestyspaikka ja siellä 23 Korsotteen. Korsotteen! Päässyt tänne äänestykseen. Aika nice work. Mitä? Onko se sun? On. Ihan oikeesti. Pakko äänestää. Ja me olemme nyt katsomaan Vegaa sitten, että mitä siellä on. Onkohan lisää kahuuttia ja... Mitä meillä on muuten ruokaa tänään? Meillä on tiistai ruokaa. Sitä kermasta kalakeittoa samaa ruokaa. Okay, se on hyvä. Minkähän takia meillä on samaa ruokaa toisen kerran viikolla? Se on aika outoa. Nyt ollaan täällä Vegassa. Nuorisoslangin kahuutissa. Ei täällä oo ketään! Nyt on ilmeisesti valvontakameran kuva näkyvissä, joten me menemme katsomaan. Siellä on valvontakameran kuva. Siellä näkyy Lyyran aulasta ja ruokalasta kuva. Sitten näkyy tuolla Vegan aapiha ja Beep. Aika nice, bro. On suunnitelmassa sellainen video, jossa me katsomme tämän koulun saloja, niin tämä voisi olla yksi niistä. Aika siisti. Siellä näkee, että siellä menee porukkaa. Tämä on hieno juttu nähdä samaan aikaan koulun joka paikkaan. Juu, vielä kun näkyisi enemmän tuossa kameroita, niin se olisi hyvä, mutta... Joo, meidän pitääkin mennä, mutta nice work. Joo, no niin tuu. No niin, mennään. Meillä alkaa tässä kohta meidän oma kahuuttimme. Sitä kohta. Oi veitsi sentään. Täällä aloitellaan kohta peliä. Itse tekemäämme kahuuttipeliä, tai siis ei hänen, vaan erään toisen henkilön. Kyllä. Joo, kukaan ei vastannut ei. Edelleen. Kukaan ei uskaltanut vastata, että mä oon täällä. Mikä näistä on vihannes? Nyt meillä on tätä tiistai-ruokaa uudestaan. Tää kalakeitto, mikä näkyy siinä Korsu TV:n päivävideossa. Mutta joka tapauksessa minulle tuli nyt kova tarve päästä kuuluttamaan jotain. Joten minä menen heti tämän syömisen jälkeen kuuluttamaan tuonne Lyyrään.
siitä tulee hauskaa. Nyt on kalakeitto syöty ja täältä saa ilmeisesti jäätelöä tänään. Hyvä. Hyvää on. Kyllä. Kohta kuuluttamaan. Laitetaan tänne kaikki alueet ja Vega. No niin, nyt lähtee sitten kuulutus. Hei. Ja hyvää lauantaipäivää. Nyt tämä on siis kuulutus tästä lauantaipäivän fiiliksistä. Eli tämä on minun mielestäni ihan mukava tällainen erilainen lauantaipäivä kuin ennen, että ei ole aina sitä perinteistä sukkulaviestiä, vaan nyt esimerkiksi oli tämä satamuodostelman tekeminen, niin se oli ihan hyvä vaihto. Tästä lauantaipäivästä tulee sitten maanantaina Korso TV:lle video, joten siitä pääsee sitten myöskin vähän katsomaan tunnelmia. Mutta eipä tässä muuta, sitten kohta tämä päivä alkaa loppua ja hyvää päivän jatkoa ja ensi viikkoa. Hei hei! Siinä oli hyvä kuulutus. Nyt on kuulkaas lyhyt koodi. Varmaan lyhyin mitä voi olla. 7663. Nyt ollaan täällä kotitalousluokassa lopettelemassa päivää. Sanokaa vielä jotain. Toi vitsin hyrrä meni rikki. Niin, nämä nappihyöt menivät rikki. Ja minä noin peilasin oman. No ihan kertakäyttökamaa. Täällä on vielä tämä meidän eilen laittamamme tuolit. Niissä ei nyt tullut istuttua, mutta täällä on ilmeisesti joku laulujuttu ollut. Kyllähän sä voit istua, jos sä haluat. Se oli kyllä, no niin, voihan minä tähän istua näin. Että tämä oli aika naisunut, kun mä laitoin nämä tuolit. Mutta tuolla lavan sisällä siis ne tuolit ovat. Eiköhän lopetella tämä video tähän, koska tämä ei ole täysi Korso TV:n päivä, vaan tämä on pelkästään tämä lauantai-työpäivän juttu. Varmaan tulee Korso TV:n päivävideota nyt useammin. Ehkä jopa ensi viikolla sitten uusi. Hei hei. Hei hei.